Olen nyt käyttänyt Klarna-alustaa vuoden ajan ja tässä videossa kerron teille kaiken. Kerron teille rehellisen mielipiteeni Klarnasta ja käymme yhdessä läpi positiiviset asiat joista pidän, negatiiviset asiat joista en pidä Klarnassa. Ja videon lopussa annan teille lopullisen tuomioni tämän alustan eri työkaluista, eli lopullisen Klarna-arvioni. No niin, aloitetaan heti. On hyvä tietää, että aion pääasiassa puhua Klarna-alustan 3 keskeisestä palvelusta, jotka ovat ensinnäkin joustavat maksut, kuten esimerkiksi maksut 3 erässä tai maksu 30 päivän kuluttua. Nämä ovat siis maksujen helpotuksia. Puhun myös tässä videossa joustavista säästöistä ja määräaikaistileistä. Ja aloitetaan ensimmäisellä edulla. Ensimmäinen etu, jonka huomasin, on se, että maksut voidaan jakaa osiin ja ne voidaan turvata. Se on ilmaista ja käyttäjät ottavat sen laajasti käyttöön, koska sen lisäksi teillä on integraatioita kumppanikauppojen kanssa, jotka ovat todella mielenkiintoisia, joten teillä on mahdollisuus maksaa 3 erässä monissa verkkokaupoissa, esimerkiksi mainitsen Amazonin ja monia muita, joten teillä on valtavasti kumppanibrändejä kuten Airbnb, Asos, H&M, Foot Locker ja monia muita. Voitte klikata juuri tästä nähdäksenne kaikki brändit ja huomaatte, että teillä on mahdollisuus maksaa 3 erässä, mahdollisuus maksaa 30 päivän kuluttua. Se voi olla myös mielenkiintoista ilman korkoa. Nämä ovat todella mielenkiintoisia ominaisuuksia, mutta näette, että on vielä parempaa. Joten toinen asia, josta pidän ja joka on Klarna-palvelun suuri vahvuus, on helposti saavutettava ja tuottoisa säästäminen. Toisin sanoen Klarna-sovelluksessa voit ansaita rahaa yksinkertaisesti joustavilla säästöillä tai määräaikaistalletuksilla. No niin, mä kerron teille siitä heti, koska se on todella suuri positiivinen asia, jota rakastan Klarnassa. Se on todella suuri vahvuus. Yksinkertaisesti teillä on korot, jotka ovat korkeammat kuin perinteisellä säästötilillä, esimerkiksi pankeissa, JNE. Ja ennen kaikkea täällä ei ole mitään esteitä, eli ainoa asia, jonka sinun täytyy tehdä, on ladata Klarna-sovellus, täyttää profiilisi ja voit heti hyötyä tuotoista, eli voit tehdä talletuksen riippumatta siitä, kuinka paljon haluat laittaa ja laitat yksinkertaisesti rahasi töihin. Joten puhumme ensimmäisenä joustavasta säästöstä. Joustava säästö tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että voit laittaa rahaa ja antaa sen työskennellä Klarna Flex-tilillä. Ja yksinkertaisesti te saatte tuottoa. No nämä tuotot, jos en erehdy, ovat noin, tässä lukee 1,80 vuodessa ja kausien mukaan on hyvä tietää, että se voi muuttua. Ja syy, miksi aion laittaa tämän videon kuvaukseen linkin, joka antaa teille pääsyn Klarna Flex-tilille, eli joustavaan säästötiliin parhailla tuottoprosenteilla. Joten jos haluatte saada viimeisimmät tiedot ja parhaat päivitetyt korot, voitte klikata linkkiä tämän videon kuvauksessa. Laitan teille linkin joustavaan säästötiliin, joka mahdollistaa rahan nostamisen milloin tahansa, mutta tuotto on hieman alhaisempi kuin kiinteän määräaikaistilin, josta puhumme heti perään. Ja laitan teille myös kiinteän määräaikaistilin, joka puhumme siitä heti mahdollistaa korkeamman tuoton. Joten pääsemme juuri tähän tässä kiinteän säästötiliin, joka mahdollistaa teille, no niin, pieni ongelma minun puoleltani, mutta ei se mitään. Joka yksinkertaisesti antaa teille koron, joka on 2,20 ja 2,80% välillä, riippuen tarjouksesta, johon teillä on oikeus.
Joten laitan vielä kerran tämän videon kuvaukseen linkin, joka antaa teille pääsyn parhaisiin tarjouksiin ja erityisesti päivitettyihin tarjouksiin alueenne mukaan, joten kehotan teitä klikkaamaan linkkejä tämän videon kuvauksessa saadaksenne kaikki tiedot ja parhaat tuotot Klarna-tilien tai Flex-tilien osalta. Tämä on todella suuri vahvuus. Ja ero tilin, yksinkertaisesti joustavan tilin kanssa on se, että tässä saatte korkeamman tuoton. Toisaalta valitsette lukita rahasumman tietyksi ajaksi. Joten voitte nähdä sen juuri tässä. Riippuen siitä, kuinka monen kuukauden ajaksi aiotte lukita, saatte prosenttiosuuden, joka liittyy valitsemaanne kuukausimäärään. Joten vielä kerran, nämä ovat tietoja sillä hetkellä, kun kuvaan tätä videota ja sen maan mukaan, jossa tallennan tämän videon, mutta teille suosittelen todella tarkistamaan tiedot viralliselta sivustolta, jonka olen laittanut tämän videon kuvaukseen. Siinä se, joten nämä määräaikaistilit ovat suuria positiivisia asioita. Nyt on tiedettävä 2 asiaa ennen kuin puhun asioista, joista en pidä, lainausmerkeissä negatiivisista puolista. Ensimmäinen asia on, että teillä on vahva talletussuoja. Teillä on talletussuoja. Joten se on jotain, mikä on todella hyvä ja erityisesti teillä on takuut, jotka ovat vastaavia kuin esimerkiksi hieman perinteisemmillä järjestelmillä ja teillä on myös, mikä ei ole vähäpätöistä, sovellus, joka on mielestäni melko ergonominen, joka tarjoaa seurantaa ja mobiilihallintaa, joka on rehellisesti sanottuna melko helppo omaksua. Joten se on iso positiivinen asia. Nyt 2 negatiivista kohtaa. Ensimmäinen koskee tiliä. No, se ei ole oikeastaan tili, se ei ole oikeastaan negatiivinen asia, mutta se on pikemminkin jotain, mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Jos haluatte saada parhaan mahdollisen tuoton Klarna-tilille, niin teidän täytyy jättää rahanne tietty määrä kuukausia, koska kuten tässä on kirjoitettu, jos haluatte saada maksimaalisen tuoton, niin tässä maassa se on 2,70 € vuodessa. No, sun täytyy antaa rahasi olla lukittuna 2 vuodeksi, etkä voi nostaa sitä siinä aikana. Joten se on hyvä tietää. Se ei välttämättä ole negatiivinen asia, mutta se on enemmänkin jotain, mitä pitää mielessä, ja on totta, että se voi olla hieman pitkä aika, jos haluatte parhaan tuoton. Joten se on enemmänkin jotain, mihin kiinnittää huomiota, koska tiedätte, että 48 kuukauden aikana, jolloin olette päättäneet lukita rahanne, ette voi nostaa sitä. Joten olkaa varovaisia, ehkä aloittakaa aluksi 3 kuukaudella, 6 kuukaudella tai 9 kuukaudella, saatte silti hyvät tuotot ja rehellisesti sanottuna ei ole suurta eroa. Tai sitten laittakaa vain rahaa, jota ette todellakaan aio koskea tänä aikana, mutta se on vain teille kertoa ja olla varovainen tässä asiassa. Toinen asia, josta lainausmerkeissä en pidä liikaa, on se, että olette riippuvaisia fintechistä, joka on siis Klarna, ja vaikka Klarna on säännelty, teidän on silti kiinnitettävä huomiota salkkusi hajauttamiseen. Tämä on enemmänkin jotain, mitä sanon teille. Se ei ole oikeastaan negatiivinen asia, mutta sanon teille, että olkaa varovaisia, älkää laittako kaikkia munia samaan koriin, älkää laittako kaikkia säästöjänne siihen, se voi olla kuitenkin riskialtista, joten olkaa varovaisia rahojenne kanssa, älkää laittako kaikkia munia samaan koriin, älkää laittako kaikkea rahaa, jota tarvitsette. Joten siinä mielessä ne eivät ole varsinaisesti suuria negatiivisia puolia, vaan enemmänkin asioita, joihin on syytä kiinnittää huomiota. Nyt aion siis kertoa teille lopullisen mielipiteeni Klarnasta, ja lopullinen mielipiteeni on, kerron teille jo, että se on melko positiivinen, koska jos tarvitsette säästöjä, jotka tuottavat teille hyvin tuottoa joka päivä, joka kuukausi, joka vuosi, ja jos tarvitsette säästöjä, jotka ovat joustavia, nostaa rahasi silloin kun haluat, samalla kun kasvatat varojasi, niin joustava säästötili on todella erittäin hyvä, joten jälleen kerran laitan kaikki linkit tämän videon kuvaukseen saadaksesi parhaat tuotot profiilisi ja erityisesti maasi mukaan. Ja teillä on kaikki linkit kuvauksessa, jotka ovat ajan tasalla, joten voitte klikata niitä ja näette, että kaikki on siellä. Ja toinen asia, josta pidän, on kiinteä määräaikaistili, joka antaa teille taatun tuoton sijoitukselle, määritellyllä ajanjaksolla. Ja lopuksi teillä on
tietenkin budjetin hallinta ja älykkäät ostokset, joustavat ostokset 3 päivässä tai 30 päivässä, jotka mielestäni ovat todella mielenkiintoisia tarjouksia. Jos teillä ei ole mahdollisuutta maksaa heti tai maksaa pyydettyä summaa, niin teillä on todella joustavia mahdollisuuksia Klarna-palvelun kanssa. Joten minulle nämä ovat 3 pääasiallista tarjousta, jotka ovat erittäin mielenkiintoisia. Jätän teille itsellenne katsottavaksi tarjoukset oman maanne mukaan, mutta minulle se on iso positiivinen asia. Kaikki nämä tarjoukset, hyväksyn ne ja mielestäni Klarna on melko positiivinen, joten hyväksyn Klarnan ja toivon vilpittömästi, että mielipiteeni on voinut olla teille hyödyllinen. Nähdään pian.